Seuraavana sitten päästään näkemään Heli Heikkinen, saman tämän sarjan Suomen ennätyksen haltija, leuavedon monitoiminainen. Löytyy tosiaan semmoinen tilastofakta, minkä katsoin tuolta Leuavetoliiton sivuilta. Eli kaikki sarjat huomioon ottaen kaikkien aikojen kovin toistoleuavetäjä naisten sarjoissa. Ei ole koskaan hävinnyt toistoleuavetokisoissa, näissä Suomen leuavetoryn alaisissa kisoissa, joten voittamaton kilpailija. Ja tosiaan lisäpainopuolellakin on ihan Suomen huippu. Sieltä löytyy Suomen ennätys kahdesta sarjasta ja 43 kilo ennätysveto. Heli tuo Suomen ennätys tässä sarjassa olisi 44 toistoa, joka on siis kaikkien kovin tulos. Joten tässä nähdään, tässä juuri nyt voidaan nähdä kaikkien aikojen kovin toistomäärällisesti niin leuavetosuoritus Helin toimesta. Yksi odotetuimpia vetosuorituksia koko kisoissa on nyt nähtävissä. Kannattaa seurata tarkkaan, miten Heli vetää. Heli aiemmin veti vastaanotteella, on nyt vaihtanut viime vuodesta eteenpäin tuohon myötäotteeseen ja on erittäin sitkeä vetäjä. Jaksaa roikkua tuossa tangossa aivan käsittämättömän pitkiä aikoja. Todella sitkeä kilpailija. Jos tuossa aikiikan vedossa nähtiin hurjaa tempoa, niin Heli vetää pikkasen rauhallisemmin, mutta on aivan käsittämättömän sitkeä taistelija. Vedä! 20 leukaa täynnä, eli noin lähestytään pikkuhiljaa puoliväliä. Ja tässä vaiheessa otetaan happea, mutta kuten sanoin, niin tämä sarja tulee vielä jatkumaan pitkään. Sen verran kova taistelija Heli aina on. Hän on maininnutkin siitä, että hän jopa pystyy palautumaan pikkasen tuossa ala-asennossa aina vetojen välillä. Se on hyvin harvinaislaatuinen kyky kilpailija. 27 leukaa. Koko ajan pikkuhiljaa lähestytään niitä Helin ennätyslukemia, jotka on siis 44 toistoa. Nyt on 30. Kovaa keskittymistä. Helillä on myös siinä mielessä hieno tekniikka. Ilkat pysyy hyvin ristissä, leuka ylittää selkeästi pystyy vaaka-asennossa tuon tangon, eikä minkäänlaista kontaktia tule tuohon pleksiin, mikä tuossa on. Kontakti ei siis kiellettyä pleksiin nähden, mutta semmoinen, missä otetaan selkeästi tukea siitä, niin se on kiellettyä. 34 leukaa täynnä, eli noin 10 leua päässä ollaan siitä Helin ennätyksestä. Lähdetään kannustamaan Heliä ja nyt on nimenomaan ne leuat, joista Heli on puhunut siitä, että ne vaatii aina kovasti sitä mielenlujuutta, että ne jaksaa vetää 37 leukaa. Katsotaan, mihin tämä tänään menee. Meneekö paremmaksi kuin viime vuoden SM-kisoissa, jossa tuli 44 toistoa? 38. Hurja vetäjä. Niin kuin näette, niin Heli jaksaa. 39. 40. Ja veto vaan jatkuu. 41. 13 päässä enää ollaan vanhasta Suomen ennätyksestä, joka Heli nimissä. 42. Enää 2 toistoa ja se raja lähestyy. 43. 44. Seuraava veto on jo uusi Suomen ennätys ja kautta aikojen kovin naisen tekemä toistolle on veto suoritus. Jos tämä leuka nousee, ja sieltä 45. Vieläkö jaksaa? 46. Ja siihen riittyvä yleisö, Heli Heikkinen. Mahtava vetosuoritus. Sen verran vielä tässä on hyvä odottaa, että odotetaan tuo tuomarien tuomio, kuinka monta hylättyä siellä mahdollisesti oli. Mahtava vetosuoritus joka tapauksessa. Näki, että nainen antoi kaikkeensa. Mieletön vetosuoritus. Tuosta saa hetken kuluttua päätuomarilta vaan.